Esittelemme Runwayn älykkäät lasikuituvahvisteiset kaapelikourut suunniteltu maksimaalista logistiikkatehokkuutta varten. Kuorma-autoon mahtuu nelinkertainen määrä yksiköitä, mikä vähentää kuljetustarvetta 75% ja pienentää CO2-päästöjä. Kevyestä, mutta kestävästä lasikuidulla vahvistetusta muovista valmistettu Runway vähentää painoa 95% verrattuna betoniin. Se on korroosion kestävä, iskun kestävä ja kemiallisesti inertti, mikä takaa pitkän käyttöjän. Integroidun maakiinnitysjärjestelmän ansiosta kourut pysyvät tukevasti paikoillaan myös haastavissa olosuhteissa. Valitse 3 joustavasta koosta 600, 800 tai 1000 mm projektisi tarpeiden mukaan. Asennuksen jälkeen Runway tarjoaa järjestelmällisen ei-sähköä johtavan kaapelireitityksen, jossa on EMC-suojaus ja paloturvalliset seinämät. Lisäksi se on täysin kierrätettävä, ihanteellinen ympäristöystävälliseen ja kustannustehokkaaseen infrastruktuuriin. Valmiina optimoimaan seuraavan projektisi? Ota yhteyttä Uniseals Groupiin jo tänään!